tuossa taannoin oltiin katsomassa Sisu 2 ja silloin puhuttiin, että satana, pitäisi noita nähdä, tai kerrota vähän näitä suomalaisia toimintaelokuvia. Ja silloin puhuttiin, että pitäisi nähdä Romanovin kivet. Ja sittenhän tuli myös puheeksi, että mä en ole ikinä nähnyt tätä Esa ja Vesa, aurinkolaskun ratsastajat, joka on siis molemmat Aleksi Mäkelän elokuvia. Joten tässä videossa nyt sitten keskustelemme näistä 2 kyseisestä elokuvasta. Valitettavasti nyt ei ole niin kuin, Esa ja Vesaa tässä niin kuin, VHS-nä, mutta Romanovin kivistä aloitetaan joka tapauksessa. Tämä valmistui 1993 ja väitän, että tämä on ensimmäinen ihan puhdasverinen fiktiivinen toimintaelokuva. Suomalainen siis. Joo, siis ihan täysin niin kuin validi väite, koska niin kuin, tämä on just semmoinen, että vaikka on ollut ehkä toimintakohtauksia niin kuin suomalaisissa elokuvissa, ensinnäkin tulee mieleen Visa Mäkisen Yön saalistajat. Niin, ja sitten helvetinmoinen iso kasa suomalaisia sotaelokuvia. Niitä on vaikka ja kuinka. Mutta en mä mitään noista niin laskista tehdä niin toimintaelokuvaa. Ei olekaan. Joo. Mutta tässä elokuvassa on ihan selkeästi tämmöinen toimintaelokuva juonikin. Eli tässähän on kaverukset Patrick, jota näyttelee Samuli Edelman ja sitten Tony. Ja taas sitten Santeri Kinnunen. Niin, ne on molemmat sitten töissä tämmöisellä crime-bossilla nimeltä Roivas sitten, joka on tosi Suomeen sopiva niin tämä konsepti. Sillä on sellainen kasino ja sitten siellä on niin semmoisia pukuäjiä ja sitten se Ferrari ajaa pihassa ja tällä. Ihan niin tämä kuvasto on vähän niin kuin otettu James Bond-elokuvasta tai jostain Lethal Weaponista. Mutta ne työskentelee sille Roivakselle sitten ja Roivassa antaa niille tehtävä, nehän alkaa tämmöisellä toimintakohtauksella, missä vähän esitellään niinku näitä stuntteja ensinnäkin ja sitten tämmöistä eripuraisuutta, mitä niillä on. Ja samalla niin kuin esitellään se, että mitä on tulemaan. Joo. Mitä tulemaan pitää niin kuin meille katsojille, että tämä on ihan puhdasverinen toimintaelokuva. Mutta tosiaan niin Roivas antaa sitten tehtäväksi, että te pitää mennä Lappiin ja tehdä semmoinen timanttikauppa. Ja siellä sitten on jotain ryssiä niin kuin myymässä semmoista Romanovin kiveä, joka on pala jotain patsasta, jota on niin kuin, tiedätkö, etsitty jo niin kuin vuosikausia, että kenelläköhän se on. Mutta eli siis hyvin kallis esine. Ja en mä tiedä, oliko tässä edes mitään pointtia. Se Roivas jotenkin se oli kusettanut näitä. Että siis se oli antoi väärännettyä rahaa, että niillä se ostakaa näillä rahoilla, ostakaa niin kuin noi timantit ja selvisi, että ne setelit oli kaikki väärennettyä, jolloin se keikka meni vituiksi. Eli ja samalla sitten niiden ton Roivaksen oikea käsi niin sanotusti tuli ja alkoi sitten tulittamaan siellä niitä itse timanttikauppiaita. Mutta sitten Toni ja Patrick selvisi sen hyökkäyksestä siellä ja sitten alkoi niin sanotusti Roivaakselle alettiin antaa takaisin ja kostamaan. Niin kuin. Mä en näin niin jälkeenpäin, okei siis tästä on miljoona vuotta kun mä oon viimeksi nähnyt tälleen. Me nyt katsottiin, siis tää oli Katsojalta Samman oli tää boksi sitten, että kiitos tosi paljon, niin katsottiin DVDltä. Mä oon joskus miljoona vuotta sitten katsonut, että mä en nyt keksi syytä sille, että minkä takia se Roivas teki näin. Siis kun, okei, jos se niinku meinaa kusettaa niitä venäläisiä, niin eikö kannattaisi niinku ottaa nämä Patrick ja Tony mukaan siihen juoneen? Että, tiedätkö, mä annoinkin tyhjän käsi, sillä välin te alatte ampua. Niin, tai sitten, että vittu, kun sillä niitä ukkoja oli ihan helvetisti, että miksei ne mennyt piiloutunut vaikka maastoon, tiedätkö, snaippaamaan niitä hengiltä, koska niillä oli aseet, varastot oli kaikki kunnossa ja väkeä oli kuitenkin, jotka tuntui tietävän, mitä ne tekevät. Niin, ja tämähän se Roiva on oikein käsin, mä en sitä nimeä muista, mutta niinku, sehän ampui vielä sen 4. äijän siihen. Että se oli jotenkin tämmönen niinku joku jotain Volanen esitti siis. Niin, tämmöinen puhallusopera, mutta okei, ei nyt takerrota siihen. Sitten tää tosiaan Tony Santeri Kinnunen, se saa haltuunsa nämä kivet sitten ja sitten kun on pari vuotta kulunut sitten, ne molemmat on lähtenyt eri tielle sitten Santeri ja Samuli, niin käy ilmi, että tää tosiaan Tony on piilottanut, se
eläimen kalloihin sinne jokin mettään tällä. Ja sitten ne tulee tänne takaisin, voi vittu, että nyt on joku kerännyt nämä kallot talta. Ja sitten jotenkin kummallisesti ystävystyy se jonkun lappilaisen äijän kanssa. Tämä on myös niin tosi outo juonenkäänne tässä. Se tulee niin myöhemmin sitten esiin. Ja sitten niin tämä filmi ei kerro niin pitkään aikaa Romanovin kivistä. Ei, vaan siitä näin, että kun ne vittu tekee kusisia tälle roivakselle. Eli käy välillä tyhjentämässä pankkitilejä ja sitten ne soittelee vielä vittuilupuheluita, että hei, tyhjennettiin muuten sun tiliin, pistettiin parempiin suihin. Ja... Niin, se oli ensin se, kun ne meni sen kasinolle. Niin. Ai niin, ja kustattiin sieltäkin ne rahat vielä eka. Niin toinen naamioitu niin diileriksi, sen pelipöytädiileriksi, ja toinen näyttää, että joo, mä pistän 20 tonnia liikoa, ja sitten, kylläpäs voitat muuten hyvin. Okei, en ole kasinoasiantuntija, mutta mielestäni tämä kasinon henkilökunta ei nyt ollut ihan niin kuin ajan tasaa tällä. Mutta joo, lopussa sitten vasta käy ilmi, että nehän on kärrätty nämä pääkallot, missä ne kivet on, niin mahdollisesti tänne Rautamalmiin, vai mikä tämä, joku tämmöinen huvipuisto. Niin, siellä on joku peikkomaailma tai joku vastaava siellä on, missä siellä niin, ja se pukeutui peikoksi sitten, että ne pääsi sitten sinne itse maailman sisälle. Siis tämä on jotenkin niin tosi epälooginen tämä juoni. Niin sitä ennen oli kidnappannut tämän roivaan tyttären, tai se lähti kyllä aika mielellään niiden mukaan, mutta sitten ne menee sinne tahalteen sinne roivaan omistamaan hotelliin, ja sen niin kidnappatun muijan kanssa sitten, ja sitten ihan avoimesti se aamupalaa tällä, että hei, mä oon nähnyt sut sitten, ja se tulee se yksi hotellin tai se omistaja tulee. Eipä nyt ollut mikään ihme, että se soittaa sitten heti roivaan paikalle, ja sitten tulee tää loppukäy. Kuuluisasti, me muistetaan se, puhuttiin tuossa kun katsottiin, niin siis silloin kun tää tuli, niin se oli hirveällä rummutuksella. Tässä oli paljon mainoksia, kun tää tuli. Ja siinä mainoksessa oli se loppu, kun ajetaan niinku helikopterilla ja sitten menee bussissa ja tällä ja bussi tippuu jostain tällä. Tämä oli aika hypetetty elokuva kyllä. Tämähän oli Speden tuottama. Kyllä. Ja budjetiksi saatiin joku 5,1 jotain. Joo, ja laitetaan 5,2, että se oli silleen... Ja siinähän oli se, että sehän oli alun perin jotain paljon pienempi luku, mutta tämä budjetti ylittyi. Spede oli, kyllä että voi vittu, että hän oli vaan pelaamassa, tiedätkö, niin kuin... Espanjassa golfia. niin. Ja sitten huusi myöhemmin jätkille, että menitte sitten Lappiinkin kuvaa saatana. niin, tuossa käsikirjoituksessa on lukenut, eikö se ole lukenut käsikirjoitusta? Eikö sitä kuvannut Helsingissä? Joo, mutta melkein puolet hän tuli elokuvasäätiöltä, että 2,3 jotain. Mutta siis 50 000 katsojaa ainoastaan, että siis armoton floppi, että jos nyt nopeasti lasketaan vaikka sen aikainen elokuvalippu 40 markkaa, se olisi 2 miljoonaa niin kuin lipputulen. Olettaa, että kaikki maksaa sen täyden hinnan ja kaikki oikeasti maksaa se olisi vain 2 miljoonaa. Mutta niin kuin on siinä varmaan muitakin kuluja. Tai sitten muitakin tuloja. Markkinointi tietenkin. Ja sitten kyllähän tämä sai tosi paljon televisioesityksenä. Joo, siis melkein miljoonaa oli. Niin. 96, kun tuli ensiltaan telkkarista, niin melkein miljoona katsoja. Joka alkaa miettiä vittu tänä päivänä ihan täysin utopian lukemia, mihin sä et pääse millään muulla kuin 9 uutisilla. Mutta toisaalta taas niin se oli vähän eri aikaa. Televisiossa oli vain 3 kanavaa. Niin kuin, että näin. Tai oliko oli PTV oli jo silloin. Mutta sekin oli muistaakseni pitkään kaapelikanavana. Joo, mutta meillä se näkyy. Ja MTV ja Eurosport ja tämmöisetkin näkyy jotenkin. Ne oli taas kansainvälisiä kanavia. Puhutaan ihan valtakunnallisista kanavalta. 3 niitä oli, joo. No, mutta anyway. Jos puhutaan tästä itse elokuvasta, niin kyllähän tää on aika tämmönen, siis näkee selvästi, että tiedätkö, pojat on päässyt tekemään elokuvaa. Sulonenhän tää on. Tää on tosi sulonen elokuva. Koska siis tiedätkö, mulle tulee oma lapsuus mieleen ja se, että kun me aloitettiin tohon aikaan itse tekemään leffoja. No joo, meillä ei ole kyllä ihan spede-budjettia 5 miljoonaa, mutta niinku, siis periaatteessa pääasiallinen idea on niinku ihan samanlainen. Nuoret jätkät menee tekemään elokuvaa ja ne haluaa oikeasti tehdä hyvää elokuvaa. Ja tässä on selvästi esikuvana ne käytetty nimenomaan näitä Hollywoodin action-spektaakkeleita. Ja se nyt ei ehkä ihan välttämättä, ehkä mun mielestä kauhean hyvin ehkä sovi suomalaisen kulttuuriin, mutta tiedätkö se sopii helvetin hyvin tämmöiseen niin kuin B-elokuvakulttuuriin mun mielestä. Ja olihan tuossa honkkarit nähty muun muassa. Muun muassa sama henke oli musiikkien saralla. Todella Hongkong-mainen. Mulla oli siis, että ne musiikit kun lähti soimaan, niin mulla oli sitä hetkonen, niin nyt on kyllä killerit kuultu ja nähty. Niin kuin, että, se kohtaus, kun ne tulee hidastettuna sitä palavasta talosta, niin se ihan tuli mieleen niin kuin Petter Tomo. Joo.
Ja siis niin kuin nämä nuoret näyttelijät, Santeri Kinnunen, Samuli Edelman, niin kyllä ne niin kuin tekee niin kuin kaikkeensa. Ja siis niin kuin, okei, tämä käsikirjoituskin, tämäkin on ehkä vähän juustoinen kyllä, ihan niin kuin replikointia myöten. Ja olihan... Ja reikiä niin saatanasti, epäloogisuuksia niin perkeleesti, mutta mä en antanut, tiedäksä, liikaa mennä ihon alle noita, joten ne alkanut liikaa miettiä. Sun täytyy muistaa, että tää on ihka ensimmäinen tämmönen, ja nämä on ihan penskoja nämä tyypit, jotka on niinku tehnyt, niin pakko antaa armoa, että niinku kunnianhimo on ollut ja ne on lähtenyt sitä toteuttaa ihan sama mitä, niinku ajatellut, että ihan sama mitä muuta ajattelee, kunhan me nyt saadaan tehtyä tämä. Ja siihen nähden, että on tosiaan ensikertalainen ohjaaja, eikä puhuta nyt maasta, missä on kauheasti toiminta-elokuvakulttuuria, siihen nähden nämä toimintakohtaukset on ihan hyvin soljuvia. Ei tämä parasta ole, mitä mä oon ikinä nähnyt, mutta niin kun siihen nähden tosiaan, että siis jopa sekin, esimerkiksi se tippuu se, siis varsinkin siellä lopussa, kun se bussi tippuu, se, että okei, tämä näyttää isolta. Tämä näyttää isolta elokuvalta. Ja myöskin se, että on niin kun näitä tämmöisiä niin kuin Lapin lokaatioita, niin on mun mielestä ihan hienosti taltioitu tähän niin kameralle. Ei tää missään nimessä uskottava elokuva. Joo, ei siis, dialogia on niin absurdia ja naurettavaa siis sille, mutta mutta kuitenkin niinku mä pystyn katsoa ja niinku sitä silleen, että en mä liikaa kiinnitä niihin huomioon. Että mulle tää on kuitenkin silleen niinku ensimmäinen suomalainen toiminta-elokuva niin sanotusti, enkä mä voi olettaa, että sieltä tulee jo heti jotain niin kuin kaikista klassisinta tavaraa. Eikä niitä ihan vielä tänäkään päivänä ihan kauheasti tehdä kyllä, että niin kuin vasta nyt tällä vuosikymmenellä on nyt tullut pari sillain, mutta niin kuin kyllä, oli tosi hauska nähdä tää uudestaan. Oli. Ja siis se vielä pitää sanoa, että tää 90-luvun tää tämmönen tyyli, aina näitä musiikkia myöten, niin kuin sanottiin se yhdessä kohtaa, että tulee vähän mieleen niin kuin kultamokka-mainos tästä. Tiedätkö se, miten se on valaistu ja kuvattu ja sitten ne hiustyylit, tiedätkö, olkatoppaukset. Tinkimättömällä ammattitaidolla on myöskin valmistettu kultamokkaa. Ja. Tässä on hirveä yritys ja ehkä tämä nyt ei välttämättä onnistunut sillä tavoin, miten tekijät olisi ehkä halunnut ja floppas pahasti, mutta siitä huolimatta niin kyllä tämä on mielenkiintoinen kuriositeetti, varsinkin suomalaisessa elokuvahistoriassa. Joo, mutta täytyy muuten sekin sanoa, että aikamoinen se on niin kuin budjetin saanut kuitenkin ensimmäiseksi elokuvaksi. Niin. Siinä on siis varmasti... niin yli 5 miljoonaa, 5,2 miljoonaa, se on paljon oikeasti. Joo, siis ei olisi ikinä tullut tapahtua ilman Spede. Ei varmasti. Ei ikinä olisi tullut kyllä. Joo, mutta silloin samalla tämä nyt aukas eräänlaisen pullon sitten, että sieltä alkoi tulee vähän väliä jotain, vähän toiminnanpitoisempaa juttua. Niin kuin. Mieti, jos ei ikinä Romanumi kiviä olisi tehty, niin mitenkä olisi esimerkiksi Aleksi Mäkelä ja sitten Markus Selinin. Mä väitän, että ne ei olisi koskaan kohdannut. No ei voi tietää, mutta niin kuin, se olisi ainakin hyvin erilainen ollut, teekö se niiden mutta seuraavana vuonnahan niiden tiet kohtas, kun ne Vintiot tuli. Että niinku se oli Selinin tuottama. Että, no. Mutta sittenhän tuli heti sen jälkeen, Hei, arvosanat. Kyllä, mutta sanoin vielä, että sittenhän tuli seuraavaksi heti Esa ja Vesa, mutta niin kun ennen kuin mennään siihen, niin sitten arvosanat, niin mä heitän erittäin vahva 3,5. No onko se niin paljon? Joo. Mä annan vahvan 3. Okei. Koska katsotaan. Katsotaan seuraavaa leffaa, niin sitten voin puhua nyt. 94 vuonna tuli siis paitsi Vintiöt TV-sarja, niin tuli myös sitten Esa ja Vesa, auringonlaskun ratsastajat. Nyt tässä ei ole varsinaisesti mitään kantta siihen näyttää, eikä tämä mikään kauhean näyttävä tämä DVD ole täällä. Mutta uskokaa se, että täällä Sammanin lainaamassa boksissa se on siellä sisällä. Mutta tässä. Erittäin harvinainen boksi myöskin kyseessä. Joo. Mutta tässä elokuvassa sitten toi Santeri Kinnunen näyttelee Vesaa, joka on tämmönen
kaupparatsutietokone-ekspertti sitten, joka on ihan sikarikas jo. Sitten he on eräällä keikalla ja sitten tulee vähän mutkia matkaa, kun vaimo soittaa, että no niin, mä lähden kreikkalaisen äijän kanssa. Niin Georgios. Georgios! Mä lähden hänen kanssaan, asun sitten Kreikkaa, että kiitos näistä paskoista vuosista ja mä otan muksunkin mukaan. Anna koneen kaudaa. Anna. Joo. Miksi sinä puhua tämän rikollisen kanssa? niin, ja sitten Juha Veijonen esittää siis Esa-nimistä roistoa, joka on niin kuin ilmeisesti korukaupan joskus ryöstänyt, ja sitten hän haki sitten saalistaa, ja sitten ylittämässä tietä, niin sitten toi Vesa ajoi sitten Esan yli ja siellä heidän tiedot kohtaavat ja sitten heidän matka Helsinkiin alkaa ja alkaa semmoinen road trip movie. Joo, tää on niinku selvästi road movie ja sitten hetken mielijohtoista omien sanojensa mukaan tää Esa menee ryöstää sen pankin ja sitten ottaa panktivangiksen Esan tyttöystä, mikä sitten onkin ihan niinku inta. Se tulee vähän kolmen porukka muodostuu siitä. Ja Esahan jahtaa ne kaksi niitä vanhoja rosvokavereita. Jotka haluaa ne korut itselleensä. Niin miten vitussa ne ikinä löysi sinne hotelliin? Mä en ymmärrä sitä. Niin kun, ei millään järjellä. Ei. Sitä ei meille selitelty. Joo, siis ilmeisesti ne on vaan sellaisia terminaattoreita, ne pystyy niinku selvittämään kyllä enää. Mutta joo, bodykomedia ja tämmönen niinku ihan letkeä huumoria, mutta ei tää mun mielestä läheskään niin kiinnostava elokuva kuin Romanovin kivet. No siis tämähän on siis toimintakomedia, siis ihan alusta asti. Ja tää huumori perustuu niihin tilanteisiin, mihin nämä jätkät ja sitten mihin nämä jätkät joutuu tai nämä tyypit joutuu ja sitten millaisia ne hahmot on, ketä ne tapaa. Ne on semmoisia vähän erikoisempia tyyppejä. Joo, ja sitten mikä se oli se Ossi Kemppainen. Ossi Kemppainen, jota näyttelee Vesa Vierikkoa, niin se oli se, niin se oli se ihan hetken cameo niin venekuskina siinä. Ja tässä on paljon tämmöisiä cameoita kyllä. Remu Aaltonen. Ja itse asiassa kyllä oli Romanovin kivissäkin oli helvetisti cameo. Oli. Heikki Kinnunen ja... Joo, Kinnunen sanoi niin. Se oli ainoa, mitä se sanoi koko kohtauksessa. Se on jännä kyllä. Että... Ja hei, se on huomattava, että molemmissa näistä elokuvissa on kaikki, mitä on vintiöissä ollut. Niin. Ne on enemmän tai vähemmän isoissa rooleissa. Sano nyt, kuka se yksi äijä on se, mikä on toi... Teemu Lehtilä vai? Ei, kun Teemu Lehtilähän oli Georgios. Niin, se on Georgios, mutta sitten tää... Kari-Pekka Toivonen. Joo, niin. Ja sitten olihan tässä siis tämä Hissu Hietalahti näyttelee tietysti kanssa, Kari Hietalahti. Se oli tosi hyvän näköinen se sen Isan daami siinä sitten, se Minna Pirilä. Joo. Margit, niin. Se oli näin. Mutta siis... Ei mulla oikeasti kauheasti sanottavaa tästä Esasta ja Vesasta. Tämä oli ensimmäinen kerta, kun mä oon ikinä nähnyt. Niin. Sä oot nähnyt sen monta kertaa. Joo, mä oon. Siis tää on varmaan yksi useiten nähnyt varmaan häjyjen ohella. Et ole niin nähnyt niin vitun monta kertaa tän, että se oli se yksi kesä, mä näin sen varmaan lähemmäksi 10 kertaa. Aina kun se oli vaan silleen, että meillä oli jotain vieraita, ei mitään VHS, vaan pyöriä katsoa. Ja se oli vähän silleen, että suomalaiset elokuvat ei ollut kauhean kovassa huudossa, että sieltä tuli vähänkin katsottavaa juttua, niin sitten niitä katsottiin. Eikä mä nykinä nähnyt sitä. No, mietin nyt kuitenkin, että niinku Uunot oli niinku ne lippulaivat. Ja sitten nämä kaksi leffaa kuitenkin lähti viemään niinku suomalaista elokuvaa täysin eri suuntaan ja niinku vähän niinku ajateltu niinku isompaa kuvioa niinku kansainvälisesti. Se täytyy sanoa, että tuossa oli kuitenkin, siinä oli taka-ajokohtaus autolla. Veneajokohtaus. Ja siis semmoista kuvastoa, mitä ei todellakaan ole nähty Vääpeli Körmy-elokuvassa tai Pekko Aikamiespojassa. Niin just vähän niin kuin tuotu tämmöistä amerikkalaista elokuvatyyliä, tämmöisen niin kuin nopeatempoista toimintaa niin kuin suomalaiseen elokuvaan. Niin, moottoripyörällä ikkunasta läpi, ei tällaisia ollut aikaisemmin missään. Joo. Mutta tosiaan niin, en mä tiedä. Tää tuli niinku vuosi sen jälkeen ja siinä kuten näkee, että niinku Mäkelä on ohjaajana niinku kasvanut ihan vitusti. Sillä on malttia niinku tehdä sitä. Se ei niinku, kun Romanovin kivessä kamera ei kauheasti liiku. Se lähinnä möllöttää paikallaan, niinku, mutta tässä se liikkuu ja tässä on oikeasti niinku, näkee, että niinku, on tosissaan otettu tämä elokuvan tekeminen ja mietitty viimeiseen asti. Se mihin tätä tosiaan kuse on, niin tämä on niin vitun
suomalaista maalaisromantiikkaa kuitenkin täynnä, koska tässä pyöritään oikeasti lähinnä vain jossain lakeuksilla. Niin, tai joku maaseutu, tämmöinen pekkomaisuus. Niin. Ja okei, kyllä mun täytyy sanoa, että vähän tuo loppukin oli vähän epälooginen. Ja siitä lähtien, kun on tää vene takaa jo ollut, niin sittenhän ne jää sinne nuotiolle ja sitten se muija lähtee sieltä omin lupini pois. Ja sitten ne menee ostaa ne prätkät ja ajaa siitä ikkunasta läpi. Ja sitten kiirehtii sinne lentokentälle, että ne voi estää sen muijan lähtemisen maasta tämän Georgion kanssa. Ja sitten ne poliisit vie jostain syystä antaa sen, niin kuin, että joo, mene vaan tuonne lentokoneeseen. Niin, okei. Kaikki niin kuin murenee, joo. Ei tässä ole mun mielestä minkäännäköistä edes jännitystä tässä lopussa. Niin kuin, mä tajuan, mitä siinä haetaan. Semmoinen, tiedätkö, elämän viimeinen, sulla on elämän viimeinen hetki tehdä jotain niin tällä. Ja sulla on, niin kuin, sä lasket niin kuin sekunteja, että sä voit tehdä tässä. Mutta koko ajan tulee niin kuin esteitä sun tielle ja sä pystyt ne niin kuin väistämään. Mutta vähän tuntuu, että Tämä ei ihan niin kuin mene sinne maaliin. Niin, ja siis tämä on tosi paljon niin kuin nämä leffat niin kuin näiden hauskojen sivuhahmojen varassa. Että siis esimerkiksi se vierikko, niin se näkee, että niin kuin, sillä on annettu vapaat kädet olla mitä se on, niin mä oon ymmärtänytkin, että se on saanut että vapaat kädet. Ja siis se oli hauska hahmo, että se kiroili menee ja jotkut sanoivat, että Vehetellä Suomen kovin jätkä, mutta sehän on saatana sama asia. Ja haluatko sä vittu piirrettua ja mitä kaikkea. Kummassa se oli se, kun että pidä turpas kiinni, mä pysäytän täällä auto. Joudut kävelemään ja rotat syö sun pää. se oli Rovanomin kylässä. Mutta tässä oli se, että odottakaas vähän, nyt mä menen päästään Kusta Kyrvännupista. Vai Kullinnupista, mistä se on? Munan päästä. Kusta munan päästä. Mutta siis ensinnäkin Esa ja Vesassa hän oli melkein puolet pienempi budjetti tossa. Oliko se 2 miljoonaa? Joo, 2,3 olisiko se ollut. En mä ole ihan varma. Voi olla, että se oli yli 3, mutta siis, mutta kuitenkin merkittävästi pienempi budjetti. Joo, se luki tässä, se oli oliko se miljoonan tuotantotuki? Joo, budjetti yhteensä 3,1 miljoonaa ja miljoonan tuotantotuki. Mutta valitettavasti. Sehän floppasi tosi pahasti, siis todella pahasti. Tosi harmi, eli vain 18 000 katsojaa elokuvateattereissa, että ei ollut mikään, tiedätkö. No käytännössä se tarkoitti sitä, että Aleksi Mäkelällä ei uskallettu antaa 5 vuoteen elokuvaprojektia. Ja myöskin varmaan sitä, en mä nyt tietenkään ole Markus Selin, enkä mä oon lukenut sitä kirjaakaan, mä en osaa sanoa mitä päässä liikkuu, mutta että seuraava vähän aikaa ne teki vaan näitä niin kuin Vintioja, näitä TV-sarjoja, koska sieltähän sitä menestystä sai sitten jonkun verran ainakin. Mutta sitten vasta se niin kuin jackpotti tuli sitten 99, kun Häijyt tuli ja se keräsi pitkälti yli 300 000 katsojaa. Niin. Joo. Se muutti kyllä ihan vitusti kaiken. Se oli ihan käsittämätön vuosi suomalaiselle elokuvalle muutenkin. Kun ottaa huomioon, millaisessa lamassa suomalainen elokuvateollisuus on ollut. Niin kuin, ja 99 muutti kaiken. Rukajärventie ja Häijyt, niin sanotusti pitkä kuuma kesä. Vittu, että tehtiin hyviä elokuvia. Siis todellinen niin kuin hat trick. Joo, ja kuten sanoit, niin Esa ja Vesa, niin tämähän oli ensimmäinen Aleksi Mäkelä ja Markus Selin yhteistyö. Ja taisi olla varmaan se Vintiot taisi TV-puolella olla, mutta tämä oli taas niinku elokuvana ensimmäinen niiden yhteistyö. Ja nykyään ei toi Aleksi Mäkelä taida muiden kanssa edes tehdä mitään muuta kuin ton Markus Selinin kanssa. Mulla ei ole äkkiä sitten tule edes mieleen ketään muuta. En tiedä, mutta niin kuin, kyllä tämä oli ihan ok. Kyllä tämän katseli ja tällainen. En mä nyt kyllä usko, että varmaan ikinä tuun katsoa uudestaan. Ja niin kun, tästä olisi, niin kun mä olisin hyvin voinut kuvitella, jos tämä olisi menestynyt. Niin tästä olisi niin kun tullut monta Esa ja Vesa Epsaniassa ja kaikkea niin kun. Joo, mä muistan nähneeni jonkun pienen haastattelun joskus, missä se puhuu se Aleksi Mäkelä siitä näin, että jos tämä menestyy, niin näitä tulee useampia. Ja 3 oli niinku se tarkoitus, mutta tämähän sitten vittu floppasi. Kyllä mä yritin siellä Häijyt 2 haastattelussa vähän niin kuin vihjasta, että puhu vittu tosta Esasta ja Vesasta, mutta eihän se saatana auennut sillä. No, ei siinä. Tää on mun yksi
Joo. Tää oli siihen aikaan, mä muistan, tää oli mun varmaan yksi lempisuomalaisista elokuvista, mitä oli siihen aikaan ilmestynyt. No, entäs nyt? No mä annan tälle 3 tähteä. Joo. Että mun mielestä tää menee, nämä 2 elokuvaa periaatteessa niinku Esa ja Vesa on suunnattu vähän niinku koko perheelle oleva niinku toimintaelokuva, kun taas niinku Romanovin kivet on suunnattu vähän aikuisimmille. Mutta kuitenkin mä näen, että nämä on täysin sukulaissielu-elokuvia keskenään. No. Että siinä on samat näyttelijät, samat kirjoittajat ja tämmöistä näin. Että... Joo, ennen kuin mä annan tuomion, niin pitää vielä mainita siis Juha Veijonen. Kyllä. Se on tässä mun mielestä primus motor, että se on niinku se tätä eteen ajava voima. Kyllä. Mä en oikein vieläkään pääse tähän Santeri Kinnuseen mukaan. Niin mun mielestä se näyttää siltä, että se näyttelee. Se näyttää koko ajan niin molemmassakin filmeissä, että se näyttää, että se ei ole niin kauhean niin effortlessia tai luonnollista se, niin sen ulosanti. Se ei ole toimintamies. Se hänen olemuks ei ole toimintamainen. Sä et saa esimerkiksi Romanovin kivessä, sun pitäisi olla vähän niin kuin kovis. Olisi mielenkiintoista. Mutta kun tää ei ole mikään kovis, se on vaan semmoinen... Niin, olisi mielenkiintoista tietää, jos olisi kästetty toisinpäin, että se Santeri Kinnunen olisi tämä Juha Veijosen hahmo, tämä Esa, jos olisi toisinpäin. Miten olisi silloin suoriutunut tästä? Että onko se vaan niin, että nämä ei välttämättä ole sellaisia rooleja, mikä sopii tälle niin kuin Santeri Kinnuniselle, mutta joo, kuitenkin ehdottomasti niin kuin Juha Veijonen niin siis on tosi... Joo, mutta mietin, että... Niin, sano vaan. Driving force tässä ja siis semmoinen niin kuin energia, mikä tätä vie eteenpäin. Niin, tossahan meinasi käydä niin, että Veijonen ei olisi ollenkaan päässyt tähän. Että alun alkaen tähän oli Samuli Edelman ja povattu hänen rooliin. Kuka ties minkälainen se filmi sitten olisi ollut? No onko sä nähnyt Veturimiehet heiluttaa? Oon mä joskus, mutta mä en osaa kommentoida sitä, kun siitä on niin kauan aikaa. Niin, se taisi olla ensimmäinen Kinnusen Edelmanin yhteinen projekti. Joo, mutta ei sen vissiin mikään toiminta-elokuva. Ei, siis sehän on draama. Niin, se kertoo, niinku, siis puolet elokuvassa ne on niinku, tyyli jotain 10-12-13 kesäisiä. Että siinä ollaan valtaosa elokuvasta ollaan silleen ja sitten ne muistelee menneitä sitten niinku minkä näköisiä oli niinku sen aikaan. Mutta anycase, Juha Veijonen plussaa, tässä oli nättejä naisia, plussaa ja ihan menevä action, semmonen perus body-juoni kyllä ja muutamia ihan kivoja kuvia, joten se on Teemu Lehtilä oli vitu hyvä. Georgiuksena, se heitti koko ajan sitä aksenttia, mä oon ihan varma, että tänä päivänä, niin joo siis sillä oli vielä blackfaceakin laitettu. Niin tai sillain tehty talteen niin kuin ja vähän niin kuin yliruskettunut ihoa ja tälleen. Voi olla, että niin joku sanoo, että hei hetken, pitäisikö mä kästetä joku siis oikeesti ulkomainen? Niin. No niitäkin Suomessa kuitenkin olisi ollut aivan varmasti, mutta kun tää veti semmoisella aksentilla, mä en tiedä Mitä tämä tapahtuu? Mitä tämä tapahtuu? Eikö kukaan tosiaan aio pidättää tuota miestä? Minä vaan kusun! Joo, muuten oli paskin nyrkinisku ikinä siinä, kun se lopussa se saa turpaansa siellä, niin se ei se osu sinne päinkään. Niin, se ihan selvästi väistää sinne penkin alle, se lyö ohi ja se tish kuuluu. Semmoinen kunnon korostaa. Ja sitten toinen, mikä mua ärsytti tosi paljon, niin tässä oli niin kliseiset musiikit kuvaa niin oli, joo. Heppuja tuli vähän väliin ja sitten Hurricanesia ja Hanoi Rocks, jees, mutta muuten kyllä. Heikko soundtrack. Joo. Ei nyt mä en edes muista tätä musiikkia, mutta nyt kun sanoin, niin hei, mä otan 0,5 pistettä pois. 2,5. Mutta onhan tähän Johnny Lee Michaels muuten tehnyt musiikkia. No joo, mutta 2,5. Mä annan 3 täyttä. Joo, alright. Että nämä meni niin kuin tasoihin. No niin. Hei katsojat, pitäisikö meidän katsoa lopukin tästä boksista? En mä tiedä, mutta niin pistä kommenttia, mitä oot näistä elokuvista mieltä. Meitä kiinnostaa tietää sinun mielipiteesi. Ja ei muuta kuin kiitos katsomisesta ja seuraava video. Sorono.